Moi! Mä oon Antti, yksi näistä Avituschatin avittajista. Me ollaan kaikki täällä sua varten ja vastaamme parhaan kykymme mukaan kaikkiin kysymyksiisi maan ja taivaan välillä. Avituschatti on kahden ihmisen välinen keskustelupaikka, josta saat moniammatillista tukea. Mikäli juuri minä en ole oikea henkilö vastaamaan sinun kysymyksiin, niin ohjaan sinut sellaisen henkilön luo, joka pystyy paremmin sinua avittamaan. Chattailuä ei tallenneta minnekään ja palvelussa voit keskustella avittajien kanssa täysin nimettömästi. Mun mielestä ehkä parasta tässä palvelussa on se, että me ei olla pelkästään virtuaaliavittajia, vaan jos siltä tuntuu, niin sä voit myös sopia treffit jonkun meidän kanssa ja voidaan jutella ihan kasvokkain.